Terve vaan. Täällä ollaan metsän keskellä. Oikeastaan siinä on korolla. Nyt mä teen tällaisen videon. Tuolla tulee näette tien. Tässä. Niin, kohta näette mikä tuo tie vie. Siellä sijaitsee kauhtein voisiko sanoa kulttuuriperinnettä. Mutta siitä mä siitä enemmän, kun mä oon siellä paikan päällä. Mä eilen kävin kaksi kertaa tekemässä videon täällä, jotka epäonnistu. Ja siksi mulla ei ennen tässä kaksi mikrofonia, mutta nyt mulla on yksi. Mä kokeilen testauksena, niin otan nyt yksi mikrofoni, tämä Roden, kun se on laadukas merkki. Roden Wireless Go Single on nyt tällä hetkellä käytössä. Mutta nyt saa nähdä, että toivottavasti tämä video onnistuu äänen perusteella ja näin poispäin. Mutta nyt jatketaan tunnematkaa eteenpäin, niin näette mitä siellä löytyy. No niin, nyt ollaan täällä. Tuossa on korolla. Täällä näin. Näette tuolla. Kävelen sinne, niin pysykää kans tässä näin. Jos jaksat katsoa tämän videon, olen tosi kiitollinen. Mutta mennäänpä tuonne nyt käymään. Niin, tuolla on tämän rakennuksen sisimmässä keskellä, mistä mä tiedän, koska mun lapsena on täällä leikkinut ja ollut, kulkenut ja tämä keskiosa on tässä näin. Tämä on tämmöinen vähän niin kuin minilampi. Se on hienosti, kun näette varmaan, kun se vähän jää hienosti. Tämä on niin kuin ukkonen ilmeisesti, jos mä käsityksen mukaan ukkonen. Sytyttiin tämä, mutta mä en ole ihan varma. Voin ottaa selvää, mutta se on tämmöinen näin. Sitten jatketaanpa tuonne noin. Sitten seuraavaksi toisen rakennuksen, mikä on tässä lähellä. No niin, tällä on tämmöisen rakennuksen edessä. Mennäänpä katsomaan, mitä sisältä löytyy.
olekaan auki. Tässä on yksi kattua jalakoja, mihinkä astuu. Tässä on tällaista. Se oli semmoinen. Nyt mennään Pauhanten päärakennukseen. Tällä on aika kaunista. Siinä on Pauhanteen päärakennus.
Sellainen oli tämä. Takaisin autolle.